Tänään leivotaan. Mä en ole ikinä aikaisemmin tehnyt omenapiirakkaa ja mulla on aivan älyttömästi omenoita tuolla puussa ja ne on melkein jo ylikypsiä, niin mun mielestä nyt on korkea aika tehdä. Mistäsköhän me aloitetaan? Ei kun kananmunat ja sokeri pitää vatkata. Ja tiedättekö mitä? Mulla ei ole sähkövatkainta, joten me vedetään tänään. Siis mä en, herra jumala, mä en muista milloin viimeksi mä olisin leiponut. Apua! Kuoret on vaan lisäprotskuu. Ei herra jumala, tästä ei tuu mitään. 3 desiä. 1, 2, 3. Mä olen laittanut sokerin jääkaappi. Tästä tulee kestää 3 vuotta. Ei herra jestäs. Oliko mulla semmoista toista? Hei, miksi mulla on täällä? Ei helvetti, mulla on! Oh my god! Mä unohdin, että mulla on Smegiltä tällainen. Ja mä näin, että täällä tuli... Eiku, mitä varten tästä on? Jumalauta! Miten tää toimii? Se on täällä se lisäosa. Mä jo oikeesti pelästyn, että mun pitää sekoittaa tolla. Siis kattokaa, kun hieno tää Smegin on. Sen on pakko olla tää. Am I right? Miten tää toimii? Onks tää kunnolla edes kiinni täällä? Mä en ikinä muista, että mikä on sokeri ja munien se... Että se on vaahdotuttettu. Toivottavasti tää nyt on tarpeeksi. Vaahdotuttettu. Se on ainakin tosi kuohkeaa ja semmoista ihanaa. Nyt se mulla tuli hiki. 100 grammaa margariiniä, mistä mä tiedän mikä on 100 grammaa? Tää on vaan millilitra. Mulla ei oo mitään vaakaa. 1 desi eli 100 milliä on 90 grammaa. En mä osaa matikkaa tälleen, miten mä saan tuosta vaan monta grammaa se oli. Mihin helvettiin mä sekoitan noin kuivat aineet? Okei, mä joudun käyttää tätä äitin ruokaa. Mulla on nyt vähän astiapulla täällä. Vitsi, tää on kiva. Mulla on ihan semmonen mamma-fiilis. Tää on ehkä... Miks mä kaadoin ne tonne? Tässä videossa tosiaan on tarkoitus tehdä juttuja mun pihan antimista, eli tällä hetkellä omenoista. Mun piti tehdä myös raparperista, mutta mä katsoin, että raparperin satokausi loppuu heinäkuussa. Joten sitä ei edes ollut missään kaupoissa, kun mä yritin käydä katsomassa. Nyt on enemmän sellainen sienikausi, mutta mulla ei kasva sieniä täällä. Tänään keskitytään omenoihin. Nääkin on melkein jo ylikypsiä. Ne on tosi makeita. Niin mä tarvin tätä farinisokeria. Ja mä googlasin, että ruokasoodaa voi käyttää leivijauhon sijasta, mutta sitten laitetaan 1/2 teelusikkaa. Mutta mä en muista, että kumpi on 1/2 teelusikka. Mä käytän normiteelusikkaa. 2 teelusikkaa leivijauhoa, eli 1 lusikallinen ruokasoodaa. Laitetaanko tänne sekaan jo kardemummaa? Where is my kardemumma? Tuolla. Oi ihana. Kai toi on 1/2. Ja mä en oikein ikinä leivo mitään. Pienenä mä leivoin tosi paljon. Ja olin oikeesti niinku innoissani leipomisesta. Mä leivoin just perusmuffinsse ja mokkapaloja koko ajan. Mut nyt se asia on jotenkin niinku jäänyt. Ei ole leipominen ollut mun juttuja, mutta tuntuu, että mulla ei niinku ollut aikaa siihen silleen henkisesti. Että tää vaatii oikeesti semmosen oman hetken ja oman inspiraation. Se on niin siistiä, kun ihmiset ne soveltaa kaikki reseptejä silleen, että hei, tämähän toimis paremmin ja kaikkea. I wanna do that. Okei, miksi mä otin tän? Niinku ihan oikeesti. Minulla on puhtaat kädet. Kuuluuks tän olla näin märkää? 100 milliä oli 90 grammaa. Täältä tulee 100 grammaa. Vähän päälle 100 grammaa. Fuck! Mistä mä tiedän paljon sitä on mennyt? I don't know. Ja mä en edes halua tietää. Eiks tää näytä ihan taikinalta? Mä en oo ikinä osannut tehdä tätä. Ja se oikeesti pyörähtää siitä, mistä pitää. Never. Mä en tiedä mitään ärsyttävämpää kuin omenoiden leikkaaminen. Tule ulos! Miten on mahdollista jäädä tänne sisälle? Tää tuoksuu niin hyviltä. Tiedättekö, omaa omena? Niinku mitä hemmettiä? Hän tippu maahan, hän on vähän löllö. Oho. Lähti koko omena. Maistetaan. Niin hyvää. Oi, menikö eka kertaa täydellisesti?
No koko omena halkesi. Melkein. Sun ei sitten mieli syödä näitä omenoita enää sen jälkeen, kun sä oot saanut nää auki, koska tässä kestää niin kauan. Mä en edes tiedä, onks omi omeni järkevää edes kuoria. Mä ajattelin, että ajatus, että mä leivon jotain ja sit siellä on omenan kuoria. Se ei vaan niinku toimi. Ja mä en halua vinkkejä tähän. Don't say a word, okei. Okay. Mutta on niin pehmeetä, että tää vaan häviää tää kuori. Sitten kun kaupan omenat, sun kuorit niitä, niin sulla on kaikki kädet värillä ja it's not cool, man. Ainakin nyt pääsee keittiö käyttöön. Siis aluksi mä olin tosi innoissani ruoan tekemisestä ja mä tein sitä itse asiassa aika paljon, niin kuin kokeilen eri reseptejä. Niin mä oon tällä viikolla syönyt pelkästään tilausruokaa. Nyt on torstai. Ei jotenkaan maittanut mikään. Perkele! Ulkona syöminen on niin saakelin kallista ja sit tulee aina semmonen ruokakooma. Kuinka monta kertaa viikossa te syötte ulkon? Ja onko siellä suositella jotain hyviä ruokareseptejä, mitä tehdä kotona? Semmosia on oikeesti helppoja, mä en jaksa alkaa kuori omenoita. Kaikkien muiden omenapuut on aina ollut parempia kuin oma. Ja nyt kun mulla on noin hyvä omenapuu, niin huhhuh. Frans ei oo tänään mennyt töihin, mä en tiedä mikä hänellä on. Hän on varmaan sairaslomalla. Siis mun imuri. Vielä kaksi, musta tuntuu, että mä kuorinut elämäni ajan tätä. Minkälaiseksi suikaleiksi mä haluan laittaa nämä? Vai haluuks mä vaan leikata nää silleen? Okei, sille ei varmaan mitään väliä. Nyt se kun on iso veitsi, herranjumala. Tämmösiä palasia vaan. Kun siinä luki, että siivui mut. Mä en asettele näitä siihen päälle silleen mitenkään upeasti. Mun mielestä ulkonäkö ei oo kaikista tärkein. Paitsi että se on kyllä teille, koska te ette pääse maistaa tätä. Ei. Mitä näistä on keskitaso? 200 astetta 20 minuuttia. She looking delete that bitch. Kertokaa kommenteissa, haluatteko lisää kokkausvideoita? Jos kyllä, niin mitäs mä tekisin seuraavaksi? Ymmärrän myös, en loukkaannu jos ette halua kokkausvideoita, koska tää ei oo mun kaa. Ai saatana, mä tein varmaan haava itselleni. Tällä. Kattokaa! Mitä mä ostin? Tää voi laittaa leivinpaperin sisälle, eiks voi? Oi vitsi, kun se liikkuu. Piirsin tuohon pöytään. Voi jumalauta, minä pi***. Noin! Katsotaan, kuinka paljon tänne mahtuu. Mä en tiedä, kohoaks tää. Asettele taikinan päälle limittäin. I will not do that. Voiko näitä laittaa mukaan vaan näin? Onks tää vaan piirakka? Sit pitää ripotella päälle kanelliin ja sokeriin. Laitetaan vähän lisää kanelia. Oh! I'm so proud of myself. Pitääkö tää vispata? Ah, nää otin sellaisen, okei, Mä luulen, että tääkin pitää jumalauta vispata. Valitettavasti mun kamut ei päässyt maistamaan tätä tänään, joten me maistan tätä yksin. Oma vaan vika, ettei kerännyt tänään. Mä en tykkää ihan hirveästi omenapiirakasta. Et mustikkapiirakka on enemmän semmonen mun juttu, mutta... Tätä tuli ihan hemmonen tätä taikinaa! En mä tajunnut, että se kohoo noin paljon. Tässä on tän verran omenaa ja tän verran. I know. Omilla omenoilla tehtyä omenapiirakkaa. Tämä maistuu omenapiirakalta. Tää ei ole niin kuohkeeta, pakko myöntää. Olisitte nyt tehdä vielä kuohkeempi. Nyt pyydetään koemaistajat, aka tuomarit, aka ammattikokit maistamaan tätä. Osta sahaa. Se oikein meni. Juuri noin. Miksi tää on näin tummaa? Pinja, tää on todella hyvää. Siis jotain tässä on niinku joku outo mauste.
Siinä on kardemummaa. Joo, kardemummaa tai joku niinku. Ei. Mut eihän siinä mun ohjeessa ollut kardemummaa. Ei ollutkaan, mä vähän sekoitin sun ja netin ohjetta. Väärin teit. Mutta kyllä tätä nyt syö ennen kuin selkänsä ottaa. Kuivaa. Ei olisi pitänyt eilen tulla, mä sain tuoreena tätä yksin ja nautiskelin siitä. Kyllä. Mut pinja, tää on oikeesti aika hyvää. 9+. Solid 5. Vahva vitonen vai? Joo. En mä tykkää omenapiirakas muutenkaan. Mitä tykkää muutenkaan? Mä tykkään mustikkapiirakas. Mä varmaan otan toisen palankin. Kyllä mä tälle 8 annan myöskin. Siis ajattelin, että tää oli sun eka omenapiirakka. Niin, aika hyvin. Oho. Mut hyvät ohjeet tuli kyllä. Eikö miten se menee? Näin. Mitä muuta me voidaan tehdä omenoista? Mennään ottaa selvää. Nyt on aika tehdä karamelliomenoita. Ja mulla ei ole oikeesti mitään hajua, mitä mä teen. Omenaan pitäisi laittaa semmonen tikku, mutta mulla ei ole semmoisia paksuja tikkuja, joten mä aion testata 2 eri ja katsotaan miten käy. Ja siinä oli, että pese omenan vahakerros pois kuumalla vedellä. Mä pesin nää kuumalla vedellä, mutta mä en oo varma, että onko näissä semmoista vahapintaa, koska nää on kuitenkin luomua tuolta omasta puusta. Omena kiinnittyy oksaan kannastaan. Okei, elikkä toi on se, mikä otetaan pois. Okei. Okay. Yes! Mulla on grillitikkuja ja pillejä. Ja nää grillitikut on varmasti teille hyvin tuttuja mun siivousvideosta. Niin mä ajattelin, että niinku 2 tämmöstä olisi aika hyvä, koska mä oon aika sata varma, että tää pilli ei tuu pitämään tätä. Mut mä haluan kokeilla. Oh, tää on itse asiassa aika hyvä. Oh my god! Okei. Okay. Fuck nää grillitikut. Voi perseessä meni läpi. Mä toivon, että näin tipuu sinne karamelliin. Now I have 4 beautiful apples. Musta on tullut joku international queen. Nyt on aika tehdä itse karamellia. 1 desi, 2 desi ja 3 desi. Keitä mielellä lämmöllä. Mä en tiedä mitä on mietolämpö. Pahinta nyt olisi se, että se palaisi pohjaan. Se on niinku mun pahin pelko. 10 minuuttia, se on ehkä nyt ollut 2 minuuttia, niin... Siis toi näyttää hienolta. Okei, mä en uskalla enempää. Se pitää antaa hetki jäähtyä. Kauankohan sen pitää antaa olla tossa? Wow! Mä en ikinä ollut innoissani mistään tämmöisestä makeesta jutusta, mitä mä oon ite tehnyt. Okei, nyt pitää saada riittää nää loput. Nää alkaa jähmettyä. Aika kovaa kyytiä. Tää on jähmettynyt jo aika kovaa tää. Tästä tuli nyt, tää tuli kaikista eniten. Siis wow, mä en olisi ikinä uskonut, että mä onnistun tässä. Tuohon tuli nyt tommonen ällötys. Katsokaa mitä tolle kävi. Toi keris jähtymään niin paljon, toi karamelli, että siitä tuli ihan ällöttävän näköinen. Mut näissä säilytää kiilto. Namma. Mun pikkuveli söi yhden, mut mä en maistanut sitä. Onkohan nää mennyt vanhaksi? Ei tätä varmaan voi syyä. Tiettikö mitä toi maistui? Siis toi omena oli tosi hyvä toi sisällä. Toi karamelli olikin palannut vähän. Toi karamelli maistui ihan sieltä kun olis syönyt. Sä poltat pohjaa joku kermaa ja sitten syöt sieltä pohjasta sitä mustaa hiiltä. Hyvä sunnuntai jatkoa. Hey, hey, what you know? Who's the frog in the well? Got nowhere to go, stuck inside his prison cell. Bye-bye, now you're gone. Look